Emme ryhtyneet tähän ollaksemme sankareita, me vain uskomme kovaan työhön. Suomen historiaa leimaa periksi antamattomuus. Sitä kutsutaan sisuksi. Nykyään käytämme 7000 litraa puhdasta vettä kasvattaaksemme farkkujen tuotantoon käytettävän puuvillamäärän. Ja puuvillan kysyntä kasvaa. Mutta luontoäidillä on rajansa. Ihanne tulevaisuudessamme sinun farkkus kestävät ikuisesti. Yhdessä Aalto-yliopiston, Helsingin yliopiston ja VTT:n parhaimpien tutkijoiden kanssa olemme yrittäneet vastata kysymykseen. Mitä jos pystyisimme uusiokäyttämään puuvillaa ilman, että sen laatu heikkenee? 7 vuoden laboratoriotyön jälkeen vastauksemme on, että pystymme. Puuvillaa voi liuottaa ja uusiokäyttää lisäämällä siihen ympäristöystävällistä liuotinta. Kehittämällämme teknologialla on tulevaisuudessa huomattava vaikutus ekosysteemiimme. Se vähentää kaatopaikkajätettä, säästää luonnonvaroja ja vie meidät askeleen lähemmäksi kierrätykseen perustuvaa muoteteollisuutta. Kovalla työllä pääsee pitkälle, niin myös sisulla. Mutta meidän on tehtävä tämä muutos yhdessä. Tulevaisuus ei ole vain paikka, johon suuntaamme, se on paikka, jonka luomme.